Noniin, tervetuloa takas Vapaatassun videoihin. Tällä kertaa video siitä, miten mä lenkkeilen omien koirien kanssa ja mikä se kuvio on, mitä mä haluan lähteä tavoittelemaan asiakkaiden kanssa. Totta kai sitten aina vähän sovelletaan sen mukaan, minkälaisia asiakkaan koirat on ja minkälaiset kyvyt ja olosuhteet asiakkaan kanssa on, mutta on niinku se blueprintti, millä mä lähden duunaan omien koirien kanssa ja asiakkaiden kanssa sitä kautta myös. Mullahan on tosiaan kolmivaiheinen tää meidän lenkkeily. Tässä näette Kodan ja sitten Harun sen jälkeen tekemässä nämä kaikki vaiheet. Tässä mennään vapaana, flexissä. Ainoa sääntö on, ettei saa vetää, mutta muuten saa tehdä koira mitä itse haluaa. Sitten mä otan sen tässä nätisti käskyyn, mikä tarkoittaa sitä, että lyhyellä hihnalla kävellään. Hihnaan ei saa vetää, mutta niin muuten saa mennä vähän niin omien juttujen mukaan. Tässä Koda haluaa käydä moikkaamassa vaimoa. Sitten mä päästän vapaaksi, mutta mä otankin vierellä käskyn, minkä voi tehdä myös hihnan kanssa, mutta monesti toteutetaan hyvin ahtaispaikoissa tai vapaana kun ollaan. Niin se tarkoittaa sitä, että pysytään tuossa vieressä. Mä vapautan tuosta Kodan. Ja tässä Harulta samat versiot kaikista, näette ne. Me kuljetaan 95 pinnaa tuossa flexissä silleen, että koirat saa mennä menojaan, kunhan ne ei vaan siinä flexissä vedä. Sitten silloin tällöin käytetään tätä nätisti käskyä esim. Ohituksissa ja muissa. Tää on se, mitä mä yleensä asiakkaalle lähden opettaa sitten, kun halutaan nätimpää hihnakäytöstä. Sitten tää on tavallaan tää viimeinen versio, mikä sopii meillekin lähinnä ahtaille toreille tai just vapaana hetkeksi otetaan koirahallintaan, niin vierelle käsky. Sitten näette vielä vähän pätkää molempien koirien kanssa. Mutta niin kuin sanoin, me tosiaan 95 pinnaa mennään sille, että koirat saa olla joko vapaana tai flexissä vapaana. Oikeastaan varmaan 99 pinnaa. Sitten ohituksessa tosiaan käytellään vähän välillä nätisti käskyä ja tai vierellä käskyä riippuen tilanteesta. Mä haluan, että koirat saa toteuttaa lajityyppisiä tarpeita ja olla vapaana tässä maailmassa ja kokea ja nähdä juttuja. Sitä kautta myös kehittyy itsevarmiksi yksilöiksi, kun kaikki ei ole lyhyen hihnan tai namien kautta koettuna. Tässä on meidän tuplakäsky, mikä on vaan vierellä käsky molempien koirien kanssa. On tämmöistä löysää arkituttelevaisuutta eikä näytä mitenkään erityisen hyvältä tai särmältä, mutta hyvin luotettava ja ollaan ohitettukin välillä tässä koiria. Jos vastaan tulevat ei pelkää liikaa. Sitten mä tosta kohta vapautan ne taas menemään. Niin kuin sanottu, mulla on tärkeää, että koirat saa kokea tämän maailmaa omien silmien ja omien aistien kautta. Ja sitten mä voin antaa feedbackia vähän, että meni hyvin tai meni huonosti, jolloin ne oppii käsittelemään ja tekee fiksumpia päätöksiä. Mutta on tärkeää, että ne saa itsenäisesti tehdä niitä päätöksiä. Jos kaikki mitä me tehdään on riippuvaista vaan meistä, niin hyvin arkoja ja tavallaan säpsähtäviä koiria saattaa tulla vastaan hyvin paljon ja maailma saattaa jäädä hyvin pelottavaksi ja kiihdyttäväksi, jos me saa rauhassa tarkkailla sitä. Tässä mä otan molemmat koirat tuohon nätisti käskyyn sitten, mikä monesti käytännössä ohitetaan tällä tavalla koiria. Tärkeet on vaan, ettei saa vetää, mutta muuten voi vähän niin kuin Tässä näette Harulta sitten tämmöisen esimerkin, miten mennään monesti meidän lenkeillä. Tuossa ollaan vapaana flexillä, eli mennään käskyllä. Omat jutut saa tehdä mitä haluaa. Sitten mä näen, että tulee koira vastaan. Sitten mä otan Harun tuohon nätisti käskyyn. Eli hihnan löysällä säädellään tuossa meikäläisen lähellä. Tulee koira vastaan. Koirat alkaa tarjota aika nopeasti. Mä oon aina menty tällä tavalla. Ei haittaa, että menee vähän tuohon ristiin, koska se on nätisti käsky eikä vierellä käsky. Sitten mä vapautan Harun tuohon mennään käskyyn. Sitten tässä lopussa tulee vähän pätkiä vielä siitä, kun koirat on vapaana. Ja tää sama pätee vähän niin kuin lenkkeilyyn sekä vapaana olemiseen, että mä en halua, että lenkillä koirat on koko ajan fiksoituneita muuhun. Tässä videon takia mä näytän tällaista, kun mä oon vähän palkkailu ja kikkailun niitä niin kuin ekstraa, mitä mä yleensä ikinä lenkeillä teen, niin ne molemmat fiksoituu meikäläiseen ihan super paljon. Ja tätä mä nimenomaan en halua lenkeillä hihnassa taikka vapaana. Yleensä mä saan ne lopettaa kun mä käsken niitä menemään viettää omaa aikaa, mutta tässä mä nyt videon takia sitä en tee ja näytän tätä kontrastia. Sitten tässä kohtaa mä sanon, että menkää tekee omia juttuja, niin sitten ne alkaa menee. Mä haluan, että koirat saa ulkona olla erossa musta, olla lajityypillisen käyttäytymisen armoilla, kokea maailmaa itse.
Koirat on meidän ikään kuin alaisuudessa melkein 27, niin ulkona on supertärkeää, että ne saa kokea itse maailmaa, se kasvattaa niiden itsevarmuutta ja kokemusta tästä maailmasta paremmaksi. Myös jos on semmoinen koira, joka on herkästi reaktiivinen tai pelkää maailmaa, niin jos me ollaan koko ajan vaatimassa katsekontaktia tai huomioon siltä palkalla, vaikka positiivista oiskin, niin se saattaa vain luoda semmoista painekattilaa entistä enemmän. Ja kaikista niistä pelottavista tulee entistä paineistavempia, kun se joutuu olemaan konfliktissa meidän ja sen ahdistavan kohteen välillä. Sen takia on tärkeää, että koira saa itse kokea maailmaa ja me voidaan antaa sille kyllä feedbackia. Tässä näette pätkää siitä, mitä mä haluan, että homma toimii. Koirat tekee ihan omia juttuja, eikä niitä kiinnosta, mitä mä teen. Muuta kunhan tietää, että suunnilleen tänne päin mennään, jos mä viheltelen vähän suuntaa. Sitten mä kohta vihellän niille tuossa lopussa, niin näette miltä se näyttää, kun ne sitten ottaa heti huomioon tästä näin. Eli mä haluan, että koirat kuuntelee mua ihan sama mikä häiriö, ärsykkä tai muu, mutta muuten koirat saa mennä vapaana oman tahdin mukaan. Se on mulle tosi tärkeää ja mua vähän surettaa se, että mä näen, että nykyaikainen koiran kulttuuri paljon vie omistajia siihen, että koirat joutuu olemaan koko ajan meidän kanssa kyljessä kiinni 1,5 metrin hihnalla. Jos on semmoinen chillikoira, jolle se sopii, niin ei se sinänsä väärin ole, mutta suurimmalle osalle koiralle se ei ole ehkä ideaali tapa kokea tätä maailmaa ja elää elämää. Samaan aikaan me omistajina struklataan koko ajan siltä, miten me saataisiin virikkeellisyyttä enemmän koirille ja ne ikään kuin elää tyydyttyneempää elämää, kun ilmiselvä puute on se, että koirat ei saa olla koiria ulkona, missä niiden kuuluisi haistella ja elää koiran elämää. Ja sitä ei voi korvata mikään nuolumatto tai ruokien etsiminen tyynystä tai pikkusokkelosta. Kaikki hyviä juttuja, mutta tavallaan se, mitä se koira oikeasti tarvitsee, on se, että saa olla ulkona vähän erossa meistä, haistella, mennä ja juosta, kokea tätä maailmaa muutenkin kuin meidän kyljessä. Joten toivottavasti nämä aiheet kiinnostaa, puhuttaa sua, saa ehkä miettimään jotain sen oman koiran kanssa tekemisestä. Mä ymmärrän, että vapaana pitäminen on vaikea asia ja se vaatii koulutusta ja ehkä rohkeutta, mutta ainakin pitkä 15-20 metrin liina, missä koira saa kokea tätä maailmaa paremmin, tai flexi. Kaikissa on turvallisuushaasteensa, mutta me ei voida oppia käyttämään niitä turvallisesti, jos me ei ikinä kokeilla. Joten rohkaisen suuresti kokeilemaan näitä juttuja. Jos kaipaa tukea ja apua näihin teemoihin, juttuihin omien koirien kanssa, niin laittakaa rohkeasti viestiä, ottakaa yhteyttä. IG, TikTok, vapaatassu.fi löytyy nettisivut. Mielelläni puhun ja autan näissä asioissa. Kiva kun seurasit. Tervetuloa Vapaatassu-gängiin ja palaillaan.